kaikki aineet pihaa pienen virkistymistauolla, koska meillä on tällä hetkellä ainakin Juholla ihan vitun huono olo. Mikä sun olo on? Mun olo on ihan hyvä. Joo, se on ihan helvetin hyvä. Mitäs naisille kuuluu? Hyvää! No se on helvetin hyvä. Jää silmaan! Mä yritän mitä Petri Nykornia tänä iltana, vaan tilanne on se, että ne on 2 mukia, minulla on 3 mukia. Tänä iltana 80% on ollut se hemmetimoinen arpakortti, joka on saanut meidät semmoisen kuntoon, esimerkiksi Juhon semmoiseen kuntoon, että me ei pysty enää kunnolla pelaamaan peliä. No, mutta pystytään heittämään, joten antaa tulla. Nimenomaan, joten paskapuheet sikseen. Aloitetaan peli. 2 mukia oikein puolella on se, minun osuu aina. Joten pidetään tämän keskellä. Ja noin! Eihän se osu! Eihän se ollut! Melkein. Ja eihän se! Ei sekään ole. Melkein. Ei sekään ole. Noni, mun ennustus tähän loppuilolla on se, että kukaan ei tule enää osuun. Niin. Kyllä voidaan sen liirittää. No siis silloin se, jos me ei osuta, niin sitten heitetään lähemmäs. Kokeillaan vielä pari kertaa. No. Heitä nyt vittu saasana. No se oli kyllä tosi lähellä. Se oli tosi lähellä. Se oli todella lähellä. Mutta Tiiliä, että on tuttu. Oi, se melkein on. So close! Tuosta. Se osui siihen kupin pelaan. No se oli Juho täällä helvetti hyvä. Älä nojaa siihen pöytään! Älä nojaa siihen! Tää pöytä on ihan saatana heikkoa tehoa. Tai siis tekoa. Vispo. Sinne päin. Melkein. So close! God damn! Meikkaa, että tähän tää pelis alettiin loppuunkin. Tiiliä, menee pelis! Ei tässä vittu tuu mitään, me ollaan liian humalassa hyvät. Hei, mut lyhennetään, mä sanon, että lyhentää pöytää, että tullaan lähemmäksi. Mitä voi lyhentää? Tää on, hei oikeesti, siis mä oon niinku vittu oikeesti yksinään tää. No niin, Pasi, ole hyvä, ole hyvä. Vittu, kattokaa tätä saatana. Tästä lähtee pirun tarkka ranne, mutta niin, että suonet näkyy. Pieni semmonen helvetin merkki esillä. Voittaa meininki. Tosta jännittää ja katsotaan miten käy. Nasahtaa paikalle, eihän se nasahtaa. Mä päättyy siihen, että me ditchataan koko tää game ja vedetään se kasarvaa loppuun. Mut meni pöydän kautta. Me ei ikinä löydetä sitä pulloa. Niin, se voisi olla mennä aarteen etsen tähän loppuun. Niin. Okei, okay. Te saatte yhden heiton päivän jälkeen vielä kumpikin. Me saadaan yhden heiton päivän jälkeen vielä kumpikin. Tää ei tuu mennä. Ai saa! Joudunks mä nyt juomaan? Mitä? Joudunks mä nyt juomaan, kun sä torjuit sen? No, joo, tehdään näin. Tehdään näin. Se oli hieno torjunta. Näin hyvä juomalaisen. Ehkä te vielä voitetaan. Mä torjuin. Hyvä. Onneksi olkoon. Ehkä te vielä voitetaan. Pasi. Mä torjuin. Helvetin hyvä juttu. Sä oot mies. Isolla M:llä. Joten yksi muki. Yks vitun muki. Onnistuuks? Pystyttekö siihen? Älä sä rupee hakkaamaan tommosia vitun paineita, koska mulla ei mitään syytä se. Ja hei! Yks asia. Hei, jos se menee pyörimään. Ai vittu, melkein. Ei, liian kauas. Mä oon niin huonoa tästä oikeesti. Mä sanoisin vaan, että lyhennetään pöytää, koska tää ei tuu ikinä loppuun. Tehän niin, että jokainen heittää niiden omiensa settiensä luota. Okei, no niin. Kompromissi. Voi vittu! Mut siis se kasvipeä, jos sinä pomppit. Vittu, ihan sama, kunhan nyt heität sitä vitu palloa. No niin. Tää on ihan sika paha. Damn! Ei mennä. Se oli aika vähän. Ai mennä! Loppujen lopuksi mä oon parempi tässä humalassa. Kun täysin selvinpäin. I don't mind at all. Ilme. Oi kauan, mun jää vähän sääriksi. Niin. Tää on jännä. Tää on aika paljon. Joka kerta sun huikka, mä ootan sitä samaa potkua, mitä mä join viime huikkaan, sitä 80 potkua. Et oo mitään. Suomi on ihan itsepäin.
Kekkonen. Voiko joku kukaan pöydän alta myös? Silloin kun joku heittää viimeisen, ne saa heittää vastustajalle myös. Et no, jos... Huono säätö, paska vittu, haista vittu, no niin jos. Niin, juodaan vaan. Ja sit tulee 20 perää. Hei, pelataan sitä peliä vai ensin pelataan sitä peliä? Sitten pelataan tää yksi runi loppuun. Meillä on kummallakin yksi muki. Eikö se ole aika ihanteellinen? Ei, mutta tää meni vaan tää osuutta siihen meidän viimeiseen. Hävitistä sitä joo. Ne hävitiin. Eli pojat voitti. No. Mut musta tuntuu, että ne on silti enemmän juttuja. Tosi vittu antikliimus sinne voittaa, koska mä en edes tajunnut, että miten voitettiin. No, musta tuntuu, että tosiaan seuraava roundi ei ehkä tuu. Chiikataan, voi olla, että tulee välttämättä ei. Mulla on yksi idea. No mikä on Pasi idea? Me laitetaan yhdellekin kumpikin yksi muki. Ei. Ja kenelle se osuu ensimmäisenä joutuu vetää sen 80 sopia. Hyi saatana, ei. Ja siihen lopetetaan. Arbeidu vaan! Huono idea, jos haluaa... Siis okei, okay, jos te haluatte tappaa jonkun, niin täydellinen idea. Mä en pyhäri, mä oon samaa mieltä kyllä. Kevyt itsemurha. Teillä yhtään juomaa? Ei. Vai sinä etä omia? Niin. Nämä omat. Eli pointti on se, että häviät juo voittajien juomat. Okei, peace out. Häviäjä ottaa huikan 80. Noniin. Ja se ei ole mikä tahansa huikka, se on semmonen ei, vaan se on se vitun senttihuikka. Se okay, on se noniin. Sama, se, mitä tää äijä on joutunut vetää 2 kertaa. Ollaan sentään nättejä. Juho ei ihan samaa huikkaa, koska Juho ei tiennyt silloin, että se on 80. Ei ihan noin pieni. Puoli kärsimys on kaikille okay. Ok. Okei. Okay. Joo, sä kuitenkin niinku väättynyt sen kaljaa? Ei vaan, vaan se on sellaista. Tämmöselle. Ja siinä oli just se, että niinku, se on tosi paljon. Et, kun alkoholissa on se, että niinku, se ei ole pelkästään se, että mikä se konkreettinen määrä on. Tää tulee tähän. Okei, okay, hyvät naiset ja herrat. Beer bongin ultimis! Okay. Ultimate last round. Hyvät naiset ja herrat, Birbongin ultimaattinen loppuhaaste. Meillä on tilanne se, että me ollaan suunnilleen tasapelissä, mutta ei tosiaankaan olla. Me voitettiin, mutta naiset hävisi, mutta me halutaan saada semmoinen tasavertainen tulos. Kummallakin on yksi setti olutta. Ja keskellä on odottamassa 80 viinon haaste. Eli tämän viimeisen heiton voittaja saa antaa häviäjälle tämän 80% viinan haasteen. Jokainen, joka on maistanut tätä juomaa, tietää mistä on kyse. Huom! Jos osuu viinalasiin, joutuu myös juomaan sen. Ai, jos itse osuu juomaan. Aika paha. Otan haaste vastaan. Iiris, Tiilia, ootteko valmiita? Kyllä. We're ready. Joo, okei, okay. Nukkumassa. Joo. Hyvä. Ja sitten aloitetaan. Mä hyvä. Kiitos. Ai, oi, niin lähellä, niin lähellä, niin lähellä, niin lähellä. Meitä on kaksi. Kammatta baksi. Maailma kaipaa pelastusta. On maailma... Ja sielumme musta. On maailma ja sielumme musta. Ei, se ei mennä. No ihan sama. Ei kun kukaan tiedä. Pokemon. Omakseni saa. Uskaltaa. Niin rokeus vaan kanssa. Pokemon. Oot mun ystäväin. Olet aina vierelläin. Pokemon. Omakseni saa. Uskaltaa. Niin rokeus vaan kanssa. Toinen toistaan opettaa. Ottakaa toi.
Hyvät naiset ja herrat, korttipelit on niin paljon helpompia kuin tää vitun paska. Heitäänkö vittu tästä? Miten me tehdään tää loppu? En mä oikein tiedä. Okay, USB, okay. Kumpi vetää? Kolmasella. Kolmasella. Ole hyvä. Ole vittu hyvä. Kunnialla vedetään. Ei varmaan ykkösellä, mutta vedetään sieltä. Kuis maistuu? On semi rankka. Mä voin jeesaa sua vähän jos ei. Eiks oo? Se on niinku kynsilakan poistoainetta jos. Se maistuu siltä miltä kynsilakan poistoaine haisee. Mä en aio sentään laatata. En aio. Tässä on tää, että mä kelasin, että me ollaan kuitenkin semmosia henkisiä voittajia. Mielestä. Joo. Ja lopputulos oli kuitenkin about silleen, että mitä pojalla oli jäljessä loppuvaiheessa kaksi ja meillä oli... Ei, mut siinäkin vaiheessa niillä oli ihan vitusti juotavaa ja meillä oli tyyliin se kaksi tai kolme. Niin. Niin ne oli ihan vitun jurissa ja mä ollaan sillä lailla, we're just playing it cool. Et toisaalta mun mielestä me ollaan voittajia. Joo. Omalla tavallamme. Kyllä. Tämä on alusta jos kuitenkin silleen, että tämä riippuu siitä, että miten haluaa voittaa. Jos saan pyytää, että joku kamera seuraa näitä jätkiä nyt hetken, niin katsotaan. Katsotaan, kuka on voittaja. Joo, miltä nyt tuntuu? Sä voitit. Mä voitin ja se tuntuu oikeasti tällä hetkellä helvetin hyvältä. Me ollaan jouduttu juomaan tänä iltana vitusti paljon enemmän 80 kuin kukaan muu. Tällä hetkellä, kun nuo naiset on... Vittu, me voitettiin tää peli loppupeleissä kuitenkin ja silti nuo naiset on selvimmin päin kuin me. Ei tää on reilu. Kattokaa tuota ihmistä. Saattaa muuten olla häätö tulossa. Nyt lähtee vikat. Tuo ihminen on hyvä tila jatkuu. Sä pitäisi sitten pyörällä tänä iltana kotiin, mutta ei se lähde. Siellä tänne. Me ollaan kuolleita. Me ilmoitin himaan, että mä teen tänään 20 pelijaksoa. Mulla on aikamoinen ilmoittaminen myös siitä, että mitä tänä iltana on tapahtunut. Helvetti! Naiset ei voittanut, naiset hävis. Miehet on ykkösiä, niin kuin aina. Joten fiiliksen on oikein hyvin. Mr.